Tervetuloa pelaamaan Limboa. Me jäätiin tänne. Kyllä, jäätiin tänne ja niin poispäin. Jatketaan. Se tulee päähän. Pitää miettiä. Joo, ei. Okei, nyt mä oon jotenkin kerryllä, että mitä pitää tehdä. Nyt. Op, ei. Nyt tosta kiinni. Hyvä. Hyppä se päälle. Hetkonen. Tää pitää vissiin. Okei, otetaan toi päähän. Siihen ja oppaa, noin. Nyt se lähtee viemään meitä toiseen suuntaan. Pants. Oppa. Tosta välistä. Hyvä. Ei saatana. Huh. Tos on varmaan, että melkein tuli huono. Okei, nyt käy huonosti. Mä oon nyt ihan pihalla, mitä vittua mun pitää tehdä. Aaaah! Takas ylös. Ton, ei! Ahaa, elikkä siihen ei kuota. Okei. Nyt mennään takas tonne. Sinne. Sit lähdetään taas backiin. Leikkaisin, että pitää mennä tonne. Ei tonne pääse millään. Mun pitää siis odottaa tuo portaitten päällä, että tää vesi nousee tarpeeksi. Koska mä en tätä äsken kuulunut. Äkkiä siis juosta tonne. Takaisin Tyr Lightness. Näin. Miksei tässä voi olla noita lintuja lähellä? Vituttavaa. Kiipes nyt. Sitten meidän pitää tässä siis odotella, että toi... Siellä niitä lintuja. Pitää odotella, että toi vaippi tulee tuolta ylös, niin kuin noin. Sitten pitää vielä odotella, että vesi nousee tarpeeksi. Koska toi pieni perkele vie meitä koko ajan eteenpäin. Noin. Oppans! Noin. Take it for leave. Haha, kiitos. Aha, vesi nousee vieläkin. Sitten ylöspäin. Han. Tohon ei pääse, ei. Tonnekaan tuskin pääsee, käydään sit tsekkaan, mitä toinen puoli meille tarjoilee. Täällä ei oo mitään. Hoppas. Niin. Mä en usko, että tää jaksaa tota hyppää. Itse asiassa voi se jaksaa kyllä. Otetaan vähän vauhtia. Ja... Hoppa! Ei noi, justi jakso. Hyvä. Hyvä poika Limbo. Mä voin yksi suunta ja se on alaspäin. Hyvä. Sitten tohon paitsiin roikkuu. Ei nyt. Perkele. Ui! Hyvältä vaikuttaa, kun alkaa huutua. Ei saatana. Sitten katsotaas. Nyt mennään. Kiire. Hyvä. Hoppans. Ei.
selvästikään ei. Ahaa! Meidän pitää mennä siis näitä pitkin, elikkä... Oppans, kohti... Ai saatana! Ei voikaan mennä noita pitkin. Vittu, jätekö mä nyt tähän jumiin sit? Me voidaan noita pitkin mennä, koska niissä palaa koko ajan valo. Laitan mä ton putken revettyä helvetti. En. Selvästikin en saa. Tonne tää ei jaksa millään nyt hypätä. Juu, ei. Onks täällä sit jotain? Kotonaan saisin rykäistyä tonne. Alhaallakaan tuskin on mitään. Ei täällä voi olla, koska mä en sitten saa vietyä sitä ylös. Niin vittu! God damn it. Puolustussa on aika. Täällä kyllä kauheasti on. Yrittänyt tää ei laiteta. Kattiamme. Ei tää on mahdoton nyt. Hei, jäpät, mä oon nyt jumissa. Mä olen nyt pahasti jätkät jumissa. Pitäis päästä jotenkin niinkun... God fucking damn it. Minä. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Yksi, kaksi, kolme! Just ja just. Ei vittu, ei vittu, ei vittu, nyt käy huono. Noin. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Ei vittu! Perseen suti! Se aina hyppää tohon. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Hyppään nyt. Ei tässä. Oh, tässä kävi näin. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Hop! Ui! Ahaa! Okei. Okei, sieltä jäi toi naru roikkuu siis. Ah! Fuck! Vittu! Yksi, kaksi, kolme, neljä. Hyvä. Vauhtia, vauhtia, vauhtia. Sitten juokset niin vaikka motherfucker. Sitten odotellaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Ei! God damn it! Sadasosa sekunnin liian vaikeasta. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Ei! Yksi, kaksi, kolme, neljä. Liian aikaisin. Ui, ei ollut. Sitten odotellaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Hoppaa! Näin se hoidettiin. No perkele. Vähän aikaa siinä jumitettiin. Hoppans. Näin. Sitten... Ei! Helvetti. Helvetti! Keinotaan toiselle puolelle. Vittu, kauhea meteli! No niin, sitten toiselle puolelle ja laikitaan tänne ylös. Ei perikseen syytte. No, ei voi mitään.
Tän ei pitäisi enää kauaa jatkua tän limbon. Ihan niille tiedoksi, jotka tätä ei jaksa kattoo. Tai katsotte silti, vaikka ette jaksa. Hoppaa. Hoppaa. Ops. Ja oi pörkälä. Mä toivon, että tänne päin piti mennä. Niin. Uskoisin, että alas. Noin. Tällä on varmaan joku käytäntö tossa. Okei, tästä sitä ei siis saa. Meneekö se näin taas? Ei. Eikä mikään. Tunnetaan sitä nyt kaikkiin tunne. Sitten käydään kattoon, että mikä meininki täällä on. Täällä ei ole mitään meininkiä. Veikkaisin, että sillä on jotain käyttöä tämän kanssa. Come on, feel the night. Ei. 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 Ahaa! Okei, elikkä mun pitää tuoda se tähän näin, tähän viereen. Sit mä hyppään tohon lasin päälle, niin se lasi menee paskaksi. Joo, joo. Elikkä ihan fysiikan lakien mukaisesti. Kyllä mun pitää ne hypätä tonne toisen puolen. Älä jyrä mua! Ei perseen sitten. Niin hyvää puuta. Eikö? Hetkinen. Ainakin siis... Mun mielestä se on ihan looginen selitys. Voi helvetti! Koitetaan nyt. Push it good. Push it real good. Ahaa. Ei kun joo joo. Joo, mun pitää työntää se siis tuolta. Odotella tässä. Tai kiivetä nää... Rappuset ylös, sit se rullaa täältä. Oppaa! Näin! Näin rikotaan laseja. Toi paskoutuu kohta. Varmaankin tohon. Hyvä. Okei. Varmaan takaisinpäin ei oo asiaa. Käydään nyt kattomassa kuitenkin. Shit, man. Tota. Kokeillaan tehdä tää juttu vielä ja sitten lopetellaan. Voi vittu, täällä on ollut mitä. Tää olisi kuollut, jos mä olisin tullut alas tosta. Okei. Käydään tsekkaa, mikä meininki on täällä päin. Eikä. Täällä on varmaan auringonvalo jossain. Ihan hyvä muuten, että pudotit on aikaisemmin. Koska olis käynyt huonosti. Nyt toiseen suuntaan. Hoppamis.
Toivotaan, ettei tästä tule liian pitkä jakso. Missä on lintu? Missä on lintu? Tai mikä vittu ikinä se sitten onkaan? Niin, mä sain nytten säädettyä tän mikin asetuksia vähän sen. Kuulostaa varmaan paljon paremmalta. Miksi tossa näyttäisi olevan piikkejä? Okei. No, nyt se meni jo. Käydään nyt täällä sitten. Syvällä suossa. Ei. Käydään nyt tänne. Kiikkulauta. Toi on triggeri. Ei oo. Ei vittu. Mun olisi pitänyt pudottaa se. Joo. Okei, me lopetetaan limpo tältä päivältä tähän. Ja palataan ensi pelivideon merkeissä. Minä olen Veilok Thunder ja se on... En ole Veilok Thunder, vaan Palikka Thunder. Se on... Hei hei!